Rölli-leffa on valmis ja nyt se on nähtykin. Mä en tiedä, että se nyt itse ekaa kertaa tänään. En mä oo kattonut. Kun eihän mä kattele noita elokuvia, mitä mä oon ollut itse mukana, niin mä en oo niitä katsellut, enkä mä nytkään tehdä poikkeusta. Miksi sä et ikinä katso niitä? No mä siis, mä tunnen itseni niin hyvin, niin mä tiedän, että mä pelkään, että mä rupeen kontrolloimaan itseni sivusta ja se on mun homma. Se on ohjaajan homma. Niin parempi, että mä en sitten kattele niitä. No mitä muuten sulle kuuluu tällä hetkellä? Ei tässä mitään. Tällä viikolla lähden jenkkeihin kuvauksiin, mä lähden sinne kuvaamaan. Las Vegasiin lähdetään kuvaamaan venäläistä leffaa. En mä tietysti tiedä, tässä pikkuhiljaa vähän yrittänyt bisneksiä pyöritellä ja jotain leffaa. Nyt tietenkin mun mielestä nyt tää puoli vuotta, että mä tein syksyllä tosta tein vissiin Röllin jälkeen vielä 4-5 leffaa. 4 leffaa vissiin tein siinä syyskinkereillä ja sitten nyt menee kyllä melkein tuon kesäkuun puoleen väliin menee tässä leffassa, mutta tämä venäläinen nyt alkaa, että siinä menee tämä kevät aika tarkkaan. Tarvitset turvamiestä, kun kuljet kaupungin? Minä en tarvitse. Mun työnantaja tarvitsee, että mulla on turvamies. Minä en siellä turvamiehiltä yhtään mitään. Mutta he on sitä mieltä, että mulla pitäisi olla. Se ei ole mun tahdosta siellä. Ja mä oon onneksi saanut sovittua sen kanssa, että ei näy missään. Se tulee jossain perässä siellä. Se ei kävele mun vieressä. Mutta se on toisaalta, eihän se työnantajalla on oikeus siihen, jos ne haluaa välttämättä, niin ei se mua haittaa. Mä en ole sitä kokenut ikinä tarpeelliseksi. Joskus meillä on sitten turvamiehet on silloin, varsinkin kun mennään niin kuin maalle, me puhutaan maalle, mäkin olen niin kuin hienosti tuolla Moskovassa, niin me puhutaan, että me lähdetään maalle tuollaisiin miljoona kaupunkeihin Venäjälle, niin silloin meillä on turvamiehet mukana, koska se ei sen takia, että olisi ollut nyt mitään sellaista, vaan että tulee sellainen tilanne, että 400 ihmistä huomaa sut kadulla ja tulee pyytämään nimikirjoitusta. Ja sitten kun se kukaan on siellä viimeisenä, niin se haluaakin olla ensimmäinen, kun saa sen nimikirjoituksen. Ja sitten siitä syntyy vaan niinku hässäkkä. Ja niitä tarvitaan lähinnä sitten siihen, että ne vaan niinku, teet, menkää nyt jonoa, kaikki saa sen nimikirjoituksen. Niin kuin teetkö siihen enemmän, siis vaan niinku, ettei se niinku mene niinku hässäkäksi, ettei se mene niinku mitenkään niinku paniikiksi. Vaikka muistan ollut tilanteita, varsinkin 90-luvulla, niin on revitty vaatteita päälle, kun yrittänyt lähteä karkuun niiden nimikirjoitusten pyytäjien luota. Niin välttääkseen sellaisia tilanteita, niin sitten meillä on varsinkin ollut kiertueilla sitten, niin meillä on monesti turvaneet mukana. Kyllästyykö ikinä siihen, että ihmiset pysäyttää kadulla ja pyytää nimikirjoituksia? Sehän on yksi osa mun työtä. Ei mulla ole oikeutta kyllästyä siihen. Kun nehän on ne ihmiset, jotka tulee pyytämään mut nimikirjoitusta, niin nehän maksaa mun palkan. Niin ei mulla ole siihen oikeutta. Ei mun edes kukaan voi sanoa työnantajalle, että haista vittu. Tai en mä tiedä, en mä ole kertaakaan vielä pystynyt sanomaan. Enkä usko, että se niinku kauhean järkevääkään olisi. Ja se kuuluu tähän, se on siinä päivänä, kun mä päätin, että mä tajusin sen, että se on osa mun työtäni. Niin sen jälkeen on helpompaa. Jos mun tänään sellainen fiilis, että mä en kestä nähdä ketään ihmistä, mä en halua yhtään ihankään ihmisiä, niin sitten mä en lähde ulos. Mä hoidan päiväni sillä lailla, että mun ei tarvitse törmätä yhtäänkään ihmiseen. No miten perhe suhtautuu tuohon julkisuusmäärään? Mä tiedän. Näin on sitten varmaan, että ehkä harmi hermostuttaa joskus, kun kestää joku kaupaskäynti. Nyt kun suomalaisetkin ihmiset tulee juttelemaan kovin helposti, niin vähän sitten tulee vähän. Ne menee edeltössä ja sitten ihmiset tulee pysäyttelemään mua. Ei tietenkin kiva on, mutta niin kuin mä sanoin, se kuuluu mun ammattiin ja sille mukaan ei mitään voi. No sä oot nyt lähdössä kuvaamaan uutta elokuvaa, niin onko sulla semmosia tavoitteita, että sä haluaisit tavallaan niin sanotusti vaihtaa esimerkiksi sitä Venäjän markkinoita lähteä vaikka Yhdysvaltoihin? Kukaan ei kaipaa mua se, eli Yhdysvalloissa. Kukaan ei odota mua se. Tulispa se Ville nyt tänne, että olisi mahtavaa, kun sä älyäisi tulla tänne. En usko, sielläkin on niitä halukkaita, on ihan tarpeeksi. Ja sit mulla ei ole niin kuin sillä lailla, mä oon saanut olla Venäjälläkin, mä oon saanut olla isoissa tuotannossa, mä oon saanut tehdä ihan kaikkea. Mitä niin kuin voisi tehdä, niin mä oon ollut lavasteissa sellaisessa elokuvassa, missä meillä oli lavasteet, oli sellaiset, että meillä oli kartat, kun me ratsastettiin hevosilla. Niin kuin voit vaan kuvitella, minkä kokoiset ne lavasteet on, kun tarvitaan kartta, ettei me eksytä sinne hevosilla. Niin sit sellaiset, että mä oon kaiken ton nähnyt, että se, että aloittaisi niin kuin nyt alusta niin kuin, olla tulemalla ei kukaan, mä olen ei kukaan, mutta mä voisin olla hyvä näyttelijä teille elokuviin. Aloittaa niinku uudestaan se koko ruljanssi, minkä mä oon nyt kerran käynyt läpi. Niinku se, että mä olen tullut niinku kansan tunnetuksi näyttelijäksi niinku kuitenkin isossa maassa, niin ei muista siihen enää.